Hei moi, tänään me avataan pikkuveljen kanssa joulukalenteri. Sanon niille katsojille moi. Moi. Nyt pikkuveli avaa sen luukun. 7 luukun. Ja sanoo mitä sieltä tulee. Nyt ei näe. Se näy ehkä kameralle. Okei, ei se. Tämmönen herkku sieltä tuli. Eikö niin? Oliko hyvää? Oli. Oliko 5/5? Joo. Moikka! Moikka katsojat ja muistakaa liketä ja tilatkaa kanavaa niin, että missä on mitään videoita ja kommentoida tuonne alas. Haluatteko joulun jälkeen vaikkapa itsenäisyyspäivä?